Tuun aloittaa ensinnäkin ne muutamat erät taktisesti, tuun ottaa rauhallisesti, annan kaverin näyttää mihin hän pystyy ja sen jälkeen lähtee sota käyntiin. Joo, tää on shakkia myös. Mä osaan tanssia, mä osaan vetää, mä osaan tehdä kaiken. Mä tuun voittamaan. Henri Ruohonen vastaa Mako Beti. Tää on Gulag Boxing. Äijät, minkälaista kamppailutaustaa teillä on? Mulla on 2 vuotta taustaa nyrkkeilystä ja nyt ei ole kyllä moneen vuoteen tullut harrastettua niinkään paljon, mutta on pidetty kuitenkin taitoja yllä, kun käyty sparrailemaan friendien kanssa, niin kyllä nyt saadaan hyvä ottelu käyntiin tästä. Mitä sparrit mennyt? Sparrit on mennyt ihan hyvin, on kohotettu taas kuntoon, hiottu peruskilsit. Ja ruvetaan nyt ensi viikolla treenaamaan vähän kovempaa valmentajan kanssa ja salilla sitten tietenkin lisätään treenien määrää tätä ottelua varten. Minkälainen tausta sulla on, Henri? Joo, tosiaan meikällä 3,5 vuotta about, vähän vajaa. Boxing, kickboxing, nykyään MMA, sitä viime aikoina. Ja semmoista taustaa, että monipuolisesti kamppailuja, lukkopainia. Kuulostaa hyvältä. Entä mikä sai teidät lähteä just Gulag Boxingiin? Se mikä sai mut lähteä Gulag Boxingiin oli nimenomaan se, että ei ole mitään tuomareita siellä laskemassa pisteitä, vaan just se, kumpi tätä ottelua tulee halua enemmän. Mun tavoite on väsyttää tää kaveri mahdollisimman nopeasti ensimmäisen 2 erän aikana ja hoitaa työ loppuun sitten 3. erässä. Let's go. Entä sä? Joo, just se, että on hemmetin kova haaste. Mä oon aina nuorempaa kilpailu muita lajeja ja mä haluan haastaa itteni. Kun mä teen sen, niin mä todellakin teen sen. Ja meillä on Gulag Boxingissa vähän erilaiset säännöt, niin kuin äsken kuultiin. Miten tää tulee näkyä teidän valmistautumisesta tähän otteluun? No, mä oon valmistautunut, tai tuun todellakin valmistautua sillä, että pidetään kunto hyvässä kohossa, koska nimenomaan jos tässä ottelussa ei tule ole niitä pisteitä sun muita, niin kunto tulee ratkaisee selkeästi. Niin mä keskityn tosi paljon siihen kunnon kohottamiseen, että jaksetaan vetää niitä eri niin paljon kuin pystyy. Ja niin, ei laiteta itse siinä ensimmäisen muutama erän aikana puhki, että sitten jää toiselle, niin kuin, miten nyt sanois sen, niin kuin vapaat kädet sitten tiputtaa toinen, koska toinen on väsynyt tai kunto ei riitä. Entä miten tämä tulee näkyä sun valmistautumisessa? Treenaa tosi monipuolisesti, tekniikkaa, taitoa, kestävyyttä, aerobista tällä hetkellä painotan siihen. Sitten totta kai sparrataan valmentajan kanssa muut ja itse kuria se vaatii ja en tule luovuttaa. Se on fakta. Nämä on nyt juttuja, mitä kamppailulajat vaatii. Minkälaisessa valmennuksessa te olette tällä hetkellä? Tällä hetkellä mä reenaan muutama friendin kanssa. Mulla alkaa sitten maanantaina, kaikki varmaan tietääkin kamppailulajeista, niin Abdi Dynamite, Abdi Fatah, mä rupen sen reenaa. Nyt maanantaista eteenpäin yksityistunteja hänen kanssaan ja sitten tietenkin salilla mitä reenataan. Shout out to Abdi Dynamite. Joo, tosiaan. No nyt panostan tietysti, tää on nyrkkeilysäännöillä, että en MMA tällä hetkellä ja sillä mennään, että laji kuin laji, niin päätyy vasta. Jompi kumpi teistä tulee luovuttaa tai tyrmätyksi? Minkälaisia paineita tämä aiheuttaa teille? No, otteleminen ei koskaan aiheuta mulle paineita. Mä oon itse varma kaveri, mä tiedän mitä mä teen. Mulla on tosi selkeä plääni, kun mä tuun sinne kehään, mitä mä haluan tehdä ja miten mä tuun toteuttaa sen. Entä Henri? Ei tosiaan pelota. Meillä on valmentajan kanssa jo mietitty gameplani ja mä tuun tiputtaa kaveri. Se on tokas eräs jo, näin mä sanon. Tokassa erässä. Let's go. Te ette vielä tiedä paljon toisistanne. Onko jotain, mikä askarruttaa eniten vastustajassa? No mua enemmän kyllä kiinnostaa, kuin hyvät skillsit tällä kaverilla on.
kuten se mainitsikin, että sillä oli taustaa MMA, potkunyrkkeily, mutta kuitenkin nyt tosiasia on se, että on pelkästään nyrkkeilyä. Mä en tiedä, kuinka paljon taustaa tällä kaverilla on nyrkkeilystä, mutta nyrkkeily on ihan eri asia kuin MMA tai potkunyrkkeily. Joo, tähän vastaten. Se tosiaan on, mutta siitä mä oon aloittanut, niin kyllä mulla on tietoa, taitoa. Aiheuttaisi tämä minkälaisia paineita sulle, että ottelu tulee päättyä joko luovutukseen tai tyrmäykseen? Se pitää miettiä päässä ja sitten psyykata itteensä. Nyt me nähdään kaveri ja sitten mitataan. Ja se on last man standing. Okei. Ootteko te oikein vai vasenkätisiä? Oikein. Vasenkätinen. Kelaa. Muuttiko tää jollain tavalla sun ajattelutapaa ja tää varmasti muuttaa sun valmistautumista, mutta miltä tää tuntuu? No, ollaan rehellisiä, vasenkätiset on aina tosi vaarallisia vastustajia. Jos itse on oikeakätinen, southpaw on kuitenkin southpaw, niillä on hyvät yllätysmahdollisuudet, mutta tää oli hyvä tietää nyt tässä vaiheessa, niin mä osaan valmistautua siihen ja mä pystyn kuitenkin vaihtamaan mun tyyliin myös southpaw kesken ottelun, että ei mitään ongelmaa. Ei pelota yhtään se. Oliko tää sun mielestä hyvä juttu, että sun vastustaja on oikeakätinen ja onko sun semmoinen olo, että ehkä nyt sä saatat saada jonkun pienen etulyöntiaseman? Siis totta kai, mä oon paljon sparrannut just oikeakätisiä vastaan itse asiassa pääasiassa, niin tietenkin, että se on etulyöntiasema itselle. Mutta se, että mäkin osaan vaihtaa hyvin stanssiin ja ei tuo ole ongelma. Mä uskon, että tästä tulee mielenkiintoinen matsi. Nämä Gulagin ottelut tulee olemaan fyysisesti tosi vaativia. Minkälainen kunto teillä on? Mulla on ihan sairaan hyvä kunto ollut jo pitkääkin, ei tuota minkäänlaisia ongelmia. Kyllä mä tiedän, että kehässä mä jaksan vetää aika loputtomia asti niitä eri. Totta kai mä tuun väsy jossain vaiheessa, mutta tahto on niin kova, että ei missään vaiheessa lähdetä luovuttamaan. Että joko tyrmättää tai tullaan tyrmätyksi. Minkälainen kunto sulla on? Hemmetin hyvä. Aina ollut ihan pienestä asti. Että tosiaan toistakymmentä vuotta kun on urheilu näin, niin se tulee näkyy todellakin. Että laji kuin laji, nyt kamppailu, ennen jalkapallo. Nyt panostetaan tähän nyrkkeillä. Se on vienyt niin kuin mun sydämme mennessään. Se tulee näkyy. Nyrkkeily on hieno laji. Minkä sä luulet olevan sun isoin etu tässä ottelussa? Mun nopeus, mä sanoisin, että tulee olemaan isoin etu ja voimaa, mikä lähtee tästä oikeasta kädestä, niin mä tuun panostaa siihen, että mä saan mahdollisimman puhtaat ja vahvat osumat kaveriin. Ja siihen kuntoon, että kaveri väsyy mahdollisimman nopeasti eikä kestä enää iskuja. No itsellä tosiaan tuo tarkkuus, hemmetin hyvä liikkuvuus ja voimaa totta kai on ja tekniikkaa kunnossa. Mako Beti, miten sä reagoit siihen, jos sut tyrmätään? Vähän vaikea sanoa. Ei ole vielä tapahtunut niin, että mä en olisi niin kuin noussut matolta koskaan, mutta pakko sanoa, että se jää nyt nähtäväksi. No sanotaan näin, että 9 vuotta sitten kun kävi Intti, niin siellä mitataan miestä. Talviolosuhteissa nyt on kevät onneksi. Niin kun meet liikkuva vaunu alle, niin se vaatii munaa, se vaatii tahtoa. Sä et voi tehdä virheet, sä et voi luovuttaa siellä. Tää on se asenne. Tullaanko me näkemään kehässä tarkkaa taktikointia vai täyttä sotaa? Mä tuun aloittaa ensinnäkin ne muutamat erät taktisesti, tuun ottaa rauhallisesti, annan kaverin näyttää mihin hän pystyy ja sen jälkeen lähtee sota käyntiin. Joo, tää on shakkia myös. Mä osaan tanssia, mä osaan vetää, mä osaan tehdä kaiken. Mä tuun voittamaan. Tähän väliin me voitaisiin vähän ottaa ottelusoppareet pöydälle. Te olette molemmat saaneet nyt kertoa itsestänne ja nyt on puhuttu paljon. Nyt on se hetki, kun katsotaan, onko teot ja puheet synkassa toisiinsa. Meillä on pöydällä sitova ottelusopimus. Jos kumpikaan ei halua pakittaa, kirjoittakaa nimi paperiin. Sopimus on sitova. Mako, sä voit aloittaa. Jos sä haluat Henri pakittaa, kirjoita nimi alle. Let's do this.
Yes, nimet on paperista, ottelu tullaan näkee. Nyt te voitte nousta ylös, ottakaa face off, kummatkin tietää säännöt, ei se koske. Onks mitään sanottavaa? Hullu energia. Let's go, tää riittää, kiitos, nähdään Gulagissa.